Katso kaikki koripallosta kanavaa. NBA playoffit alkaa vihdoin tänään, eli Suomen aikaa 8.30 aletaan pelaa NBA playoff basketball, mitä on odotettu tosi pitkä, eikä oikeastaan olla oltu edes varmoja, että se saadaan, joten tää on ihan mahtava päivä. Annetaan sille pienet. Eli mä ajattelin tässä videossa tehdä predictions siitä, että mitkä jengit etenee playoffien seuraavalle rundille. Kuinka monta peliä se vaatii, että ne pääsee sinne ja vähän perustelee, että miksi mun mielestä nämä jengit etenee ja voittaa ne niiden vastustajat. Aloitetaan vaikka idästä, koska lännessä on mun mielestä ne vielä mehukkaammat sarjat. Nääkin on tosi hyviä, mutta aloitetaan idästä. Raptors Nets. En oikeastaan usko paljon yhtään Brooklyniin. Et Brooklyn on pelannut hyvin ja monet fiilaa niitä tässä muodossa, missä ne on nyt. Ja ne on oikeasti pelannut tosi hyvin. Mutta mä en usko, että tässä odotustilanteessa, missä ne on, eli odottaa Kyrieta, KDtä, ensi kaus on se, missä ne kelaa tekemänsä juttui, niin mä en usko, että tässä odotustilassa ne tulee oikein yllättää, vaikka ollaankin bubbleissa. Varsinkin vielä, kun niillä on Toronto-tyylistä joukkuet vastaan. Toronto on todella championship pedigree joukkue. Niillä on siellä mestaruus viime kaudelta. Joukkue pelaa yhteen. Yksi NBA parhaista coacheista, Nick Nurse. Mä en tosiaan usko, että Raptorsin pystyy yllättää Brooklyn, joka on taidollisesti huonompi vaan joukkue. Niin mä sanoin, että Toronto in five. Toronto in five. Yes. Elikkä sit on mehukas sarja. Ikävä kyllä Ben Simmons ei pelaa, mutta Celtics vastaa Sixers. Näillä jengeissä tuntuu aina oleva henkilökohtaista. Pari vuotta sitten Celtics tiputti Sixersin playoffeissa silleen, että se oli aika henkilökohtainen sarja. Ja siitä muistetaan aina se kohta, kun Marcus Morris oli Joel Embiidille silleen, että se näytti vaan 3-0, 3-0, kun ne johti 3-0 sitä sarjaa. Vaikka Sixers sit voitti sen pelin, niin Sixers tiputettiin ja se oli tosi noloa. Sitten Sixersilla on viime vuoden kriittinen häviö Torontolle, ehkä playoff-historian kriittisin häviö. Muistetaan Joel Embiid itki ja kaikkea. Mutta mä en pysty nyt uskoa silti Sixersiin. Elikkä ilman Ben Simmonsia siellä on vaan Joel Embiid, joka on vakuuttanut playoffeissa todellakin tietyllä tavalla. Mutta mä en usko, että se mitä se joukkue on rakennettu oikein navaa. Ja musta tuntuu, että se coach ei osaa tarpeeksi tehdä muutoksia siihen joukkueeseen näin nopeasti, että niistä olisi vastusta Bostonille, joka sitten taas on todella potentiaalinen joukkue, menee jopa finaaliin. Eli Bostonin Jaylen Brown, Jason Tatum, Marcus Smart, Gordon Hayward, silleen tosi packed joukkue, täynnä taitoa, hustlea, itsevarmuutta, tahtoa voittaa. Yksi mun lemppareista voittaa jopa niin kuin itänen konferenssi. Mutta mä sanoisin, että Boston voittaa 6 pelissä. Joel Embiid ottaa pari matsia haltuun, eli Celticsin six. Pacers Heat on tosi maukas sarja. Eli siellä on TJ Warren, joka on ollut Bubble Michael Jordan. Silleen Bubblein yksi parhaista pelaajista helposti. TJ Warren vielä, joka on ollut penkin lämmittäjä, vaihettiin. Treidattiin jossain vaiheessa ilman pelaajavaihtoa, vaan rahastavaa. Ja TJ Warren ei oikein uskottu. Sitten se pelasi Miami Heattiin vastaan viime vuonna. Ja Jimmy Butler sanoi, että this dude soft. Ja toi on yksi pahimmista disseistä, mitä NBA's voi tyypillään sanoa, että sä oot soft. Sulle ei oo sitä jotain, mikä tekee championin. Ja sitten TJ Warren tuli bubbly ja tuhos. Averages yli 35 pistettä, tehnyt ihan sairaita juttuja. Mut sit tuli Miami Heattiin vastaan matsi, niin kyllä Jimmy Butler shut him down. Elikkä miltä se tulee sit näyttää nyt playoff-ympäristössä? Mä tiedän ainakin, että Miami Heat on luotu playoff-ympäristöön. Miami Heat ei voiteta helposti, se matsi ei ole ikin helppo, vaikka teillä olisi enemmän taitoa, koska ne on grit and grind, hustle, go to the floor, 50-50 balls, sellaisia tyyppejä, jotka pelaa vaan täysin sydämestä siellä, ja Jimmy Butler on erittäin hyvä johtaja tällaiselle joukkueelle. Pacers sitten taas on saanut just Oladipon takas, pelannut hyvää koripalloa, varsinkin nyt kun TJ Warren on ballannut, mut Pacersil puuttuu mun mielestä aika paljon. Niin kuin yksikin supertähti ei tekisi niistä mun mielestä nyt mestarisuosikkiin, paitsi jos se olisi LeBron James tai Kawhi tai tollanen jäbä. Mutta mä en tiedä, niiltä puuttuu joku edge, joku juttu.
jos TJ Warren voi olla Bubble Warren, Bubble sekopää, niin kuin se on ollut nyt, niin ainahan ne voi yllättää, mutta en mä jotenkin usko yhtään. Mä sanon Miami in 5. Jimmy Butler syö Warrenin sielun. Sanokaa mun sanoneen. Et TJ Warrenista vikoispeleissä ei kuulla enää, se tekee alle 10 pistettä tälleen. Jimmy Butler tulee huutaa, puhuu, niin kuin se aina tekee. Eli Heat in 5. Milwaukee Bucks vastaa Magic. Ja tos kun mä sanoin aikaisemmin, että ei oo oikein läpihuutosarjoja, niin tää on ehkä se sarja, jonka mä sanoisin eniten läpihuudoksi. Vucevic on todella hyvä pelaaja, Fultz pelaa hyvin ja Aaron Gordon on siellä, mutta en mä tiedä, Magicilt niinku puuttuu no paljonkin, siksi ne on 8-seed. Vucevic on todella hyvä mun mielestä, jos se nähtäisi joukkueessa, jossa on legit point guard ja paremmin rakennettu vaan se joukkue, niin Vucevicista puhuttaisiin vielä enemmän, koska se on todella lahjakas korjalpelaaja, joka osaa heittää jopa kolkilta, tosi hyvä. Mutta vastaan asettuu nyt MVP Giannis Antetokounmpo ja todella hyvin toimiva Milwaukee-joukkue. Et en mä anna oikeastaan mitään chanssiä Magicille. Niille kiva, että ne pääsee playoffeihin. Vucevicille hyvää kokemusta playoffeihin. Giannis Antetokounmpo on muutenkin kileis, koska siis Milwaukee on hävinnyt enemmän matseja kuin voittanut Bubbles. Se on sanonut ääneen, sen mielestä ne ei ole voittanut tarpeeksi, ei ole pelannut sitä korista, mitä se haluaisi, että ne pelaa. Niin se just itse asiassa sanoi, että ei sitä haittaa häviöt, vaan se, että se joukkue ei tunnu samalta kuin miltä sen pitäisi tuntua. Toivottavasti saa sen päälle playoffeihin, mutta vaikka ei heti ekalla rundilla saisi, mä sanon Magic, no chance. Vucevic pelaa hyvin, mutta they gon' take it. Eli Bucks in four. Clippers vastaa Mavericks. Clippers-Mavericks, tää on erittäin mielenkiintoinen hyvä sarja. Nähdään eka kertaa Luka Doncic playoffeille legit joukkueelle, koska mä sanon, Porzingis on legit. Porzingis on tullut hyvin polviloukkaantumisesta takaisin ja on niinku todella hyvä pelaaja sinne. Muutenkin Mavericks pelaa hyvin yhteen, niillä on se rakennettu hyvin Doncicin ympärillä se kolkkiin heittävä joukkue. Puolustus kusee, katsotaan saaks ne sen hereille, koska sä et voi antaa Paul George ja Kawhi Leonardin vaan chillaa. Muuten ne tekee molemmat 50 ja te ootte done. Mielenkiintoisin juttu tässä on se, kun Luka saa kaiken näyttää niin helpolta aina. Luka näyttää siltä, että jengi ei koittaisi puolustaa sitä täysin. Mä tiedän, jengi puolustaa sitä täysin, mutta se on niin hyvä, että se saa sen näyttää siltä, että sille annetaan enemmän tilaa tai jotain. Nyt Patrick Beverley, Paul George ja Kawhi Leonard tulee koittaa vaan shutdownaa Lukan, koska kaikki tietää, että Mavericks ei toimi ilman, että Luka on melkein triple-double machine. Ja tää tulee olemaan tosi mielenkiintoista nähdä. Elikkä pystyykö Lukan shutdownaan? Nyt se oikeasti nähdään. Tää 21-vuotias jävä. Onko se niin hullu, että NBA:n parhaimmistokaan ei pysty hiljentää sitä? Vai saadaanko se statsit tippua sen tekeminen vaikeammaksi? Katsotaan mihin tää Clippersin hullu takamiespuolustus pystyy. Sitten toinen kysymys on, vaikka ne ei pystyisi siihen, niin riittääks Mavericksille? Koska hyökkäyspäässä Clippers on toimiva masina. Silleen Lou Will Penkill cooking you, Paul George, Kawhi Leonard cooking you, Patrick Beverley tekee just oikein määrä, Montrezl Harrell hustling. Silleen musta tuntuu, että Mavsille ei riitä, vaikka niillä olisi paras sarja ikinä. Niin kuin vaikka ne pelaisi parhaiten mahdollisesti, miten ne vois pelaa, niin ei tuu riittää. Toivottavasti Porzingis on dominoiva, koska siellä saralla Clippersillä ei oo sitä, mitä tarvitaan puolustuksellisesti. Se on niiden heikkous, isomiespuolustus. Eli Porzingisin pitää ottaa paljon roolia. Loppujen lopuksi mä sanon, että Clippers in 5. Sorry guys, mä kannustan itekin Mavericksiin, mut ei Mavericksillä riitä. Toivottavasti ne voittaisi vähän enemmän pelejä. Mä tiedän, mun yksi frendi kannustaa huolella Mavsei. Älä menetä toivoa, ehkä ne pystyy vielä siihen, mut mä sanon vaan, että it's gonna be tough. Clippers on well-oiled machine. Eli Clippers in 5. Mä en tiedä, mitä ihmettä tossa tapahtuu, mutta mä unohdin välissä Denver vastaan Jazz-sarjan. Denver on mulle ehdoton ennakkosuosikki. Jazzilla on kaikki taito, mitä joukkue tarvii, mutta ne ei ole vaan
tässä vaiheessa klikannut Conleynkaan vielä ihan tarpeeksi hyvin mun mielestä. Kun sitten taas Denverillä on liikaakin hyviä pelaajia. Adam Porter Jr. alkanut ottaa haltuun ihan eri tavalla. Jokic on Jokic, Jamal Murray on Jamal Murray. Sitten Bol Bol. Bol Bol on great, pelaa ihan sika hyviä. Tulee mun mielestä tekemään hienoja juttuja playoffeissa, että nyt maailma tulee tajua, että wow, kuka tää dyydi oikein on. Sitten taas niinku Jazz, niillä on taito Donovan Mitchell, Mike Conley, Rudy Gobert, hyvin rakennettu joukkue, Joe Ingles. Mut mä en usko niihin, et mä veikkaan, että ne voi viedä enintään 2 peliä. Sanoisin, että Denver in six. Mun ehkä ekan rundin lempisarja. Thunder vastaa Houston Rockets. Mun entinen lempijengi vastaa mun lempipelaaja. Tän lisäksi mun lempipelaaja oli ennen siinä mun lempijengis. For a long time, siksi se onkin mun lempijengi. Samaan aikaan Chris Paul, joka treidattiin vähän oudosti Houstonista OKC:hin, haluu todistaa, että se oli väärin se treidin. Vaikkei kukaan sanonut niin, no jo aina vähän henkilökohtaisia juttuja. Kun sä pääset alta vastaajana OKC:na, pelaa Houstonia vastaan, ja teillä on Chris Paulin tasoinen korismieli, joka on nähnyt se Houstonin systeemin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan kokonaisen vuoden. Se osaa kyllä ohjaa varmasti OKC parempaan suuntaan tätä joukkuet vastaan. Shai Gilgeous-Alexander haluu todellakin todistaa itsensä. Treidattiin viime kaudella Clippersista. On pelannut ihan sairaan hyvin tällä kaudella. Ekat playoffit haluu varmasti näyttää, kuka se on myös playoff-kentällä. Chris Paul mentoroimassa sitä erittäin henkilökohtaisissa fiiliksissä Houstoniin vastaan varmasti. Ja niin kuin jos joku jengi on yllättäjengi, niin OKC. Mut sitten taas Houston Rockets with the monsters, two-headed monster, Brody and the Beard. Niin kuin jengi tietää, tää joukko on mun champion prediction. Ja ihan vaan se, miten henkilökohtaisesti tää tulee olemaan Russille siellä kentällä. Tää tulee olla ihan sairas katsottavaa. Russ go drop 30 on him every night. Sillä tästä tulee ihan sairas. Get ready for some triple doubles, guys. Sillä yksi pieni pelko on se, että Russ ottaa tän liian henkilökohtaisesti ja alkaa heittelee kolkkeen. Ja mä sitä varmasti OKC myös koittaa kuiski sen korvaa. Sillä että Russ alkaisi pelaa ei omaa peliä, koska välillä se on niin kileissä, että se pelaa vähän sellaista ei omaa peliä. Mutta mä veikkaan, että Russ ottaa tässä ekas sarjassa johtajaroolin. James Harden pelaa vähän niin kuin sitä second guy roolia, koska nehän voi vaihdella sitä ihan oman halunsa mukaan. Ja jos Houstonin kolki tippuu, tää sarja tulee olemaan yllättävän helppo, koska OKC pitää todellakin ottaa tosissaan. Mut kyllä mä sanon, koska kaikissa matseissa pakosti kolki ei tippuu, Russ tulee olemaan niin kileis. Ok, vähän nihkeä sanoa, mut Rockets in six. Elikkä kyllä OKC saa 2 peliä, Chris Paulin tasaisella peliäly, Shai Gilgeous ottaa yhden matsin haltuun. Ne voittaa pari peliä, lopulta sitten kuitenkin Houston ottaa haltuun. Eli Rockets in 6, tästä tulee mun lempisarja kattoo, näistä tulee hyviä reaktiovideoita, koska tässä on niin paljon sisäisiä tarinoita. Chris Paul treidattiin tuon, Russell Westbrook oli parannut koko uran OKC's, Harden on vähän kileis Chris Paulille, Shai Gilgeous haluu todistaa itteensä, Steven Adams on vaan, hey mate, how you doing? Joo. Toi oli britti-aksentti, väärä aksentti. Rockets in six, I'm telling you. Viimeinen ensimmäisen rundin sarja, ja tästä on nyt puhuttu paljon. Lakers Blazers. Elikkä Blazers hoiti itsensä playoffeihin ihan uskomattomalla tavalla. Damian Lillard been cooking, CJ McCollum murtuneella selällä, silti tekee juttua. Melo on back to Melo zone, tiputtaa clutch kolkkeen, pelaa hyvää korista sen joukkueen kaa. Blazers on siisti joukkue. Sitten taas Lakers, ei oo voittanut niin paljon pelejä täällä. LeBron on rehellisesti, kun mä oon kattonut, näyttänyt vähän hitaalta, tehnyt paljon mokia. Anthony Davis on ollut hirviö, Deion Waiters on ollut tosi hyvä, niin kuin Lakers on ollut outo joukkue. Niistä voisi olla huolissaan. Elikkä Blazers, no mä sanoisin teille kaverit. Mun yksi kaveri Kake sanoi tänään mulle, että Blazers voittaa koko jutun. Ja mä sanon teille, jos Damian Lillard pelaa MVP-tason Damian Lillardi, eli 61 pistet all day. CJ McCollum kokkaa Lakers puolusta, ei vähän, koska Lakers sieltä puuttuu niitä takamiehiä. Jos Melo pelaa vanhan kunnon playoff mode, Melo clutchness zone,
niin mä uskon, tää on nyt ehkä hot take, mä uskon, että Lakersin foe. Ei oikeesti siis Blazersilla ole mitään chanssiä. Mä oon pahoillani. Aina tulee aliarvostettu LeBron James. Se on Lakersin four, guys. Come on, kake. You don't know it. Koska Blazers voi pelaa niin hyvin kuin ne haluukin. Mutta tää on Lakers. Tää on the first seed. NBA:n eniten voittojen joukkue lännes. Sillä me ei olla nähty oikeat Lakersia vielä. Playoff mode activated. Vaikka viimeksi kun LeBron sanoi noin, se ei mennyt niin hyvin. Mut mä lupaan. Blazersilla tulee olemaan vaikeet, koska vaikka siis oikeesti kaikki on niiden puolen silleen statistiikoilla, elikkä Avery Bradley, Lakersin paras guard-puolustaja, ja Rajon Rondo, niiden toinen takamies, on poissa, mikä auttaa Blazersia, koska niiden hyökkäys tulee niiden takamiehistä. Lakersil, LeBron ei ole pelannut niin hyvin ja ne vielä vähän etsii itseä ja tälleen. Ja Blazers sit taas on pelannut jo niiden hengestä. Se yksi peli, että pääseekö ne playoffeihin, ne on jo playoff-moodissa. Ne ei aloita niin kuin nyt vasta etsiä sitä. Elikkä Blazersil on tosi hyvin etui. Damian Lillard on ollut cooking, sitä dissattiin, se on henkilökohtaisesti vihane. Clippers koitti tehdä vielä, että Blazers olisi Lakersiin vastaan. Tällaisia kaikki juttui. Mut silti, it's LeBron James. Guys, me ei voida unohtaa, kuka tää jävä on. Tuntuu siltä, että joka vuosi me unohdetaan ja ollaan silleen, ehkä tänä vuonna Pacers ja Paul George tekee sen. Ehkä tänä vuonna joku... It's LeBron freaking James, people. Se tulee tonne, se voi shutdownaa. No, okei, okay, shutdown on liikaa sanottu. Se voi tehdä puolustuksessa vaikeaksi tilanteen melkein kelle vaan. Hyökkäyksessä ottaa haltuun. Ja sit vielä... Ei se ole antamassa yhden jävän, niin kuin Damian Lillardin, vaan kokkaa sen joukkueet. Niillä on hyvin skiimejä ja taktiikoita siihen, miten hiljentää tai tehdä ainakin vaikeammaksi Lillardille tämä juttu. Mä tiedän, moni teistä ei pysty uskoa mua nyt, koska Blazers on nähty niin siististi pelaavan ja Damian Lillard on niin hullu ja kaikkea. Mut, no, mä voin tehdä reaktiovideoita noista matseista, niin te tuutte kuulee sitä I told you so'ta aika paljon. Koska siis LeBronin basketball IQ jo osaa hoitaa Damian Lillardin paremmin kuin vaikka Brooklyn. Tai ne jengit, mitä vastaan Dallas. Ne joukkueet, mitä vastaan se on kokannut. Eli, no me tullaan näkemään Lakers in 4. Blazers tulee olemaan siisti joukkue, grit and grind. Kaikki respect Damian Lillardille, mut shut up guys, jotka sanoo, että ne voittaa Lakersin tai finaalin. Kake, herätys bro. Tässä oli tällä kertaa mun predictions. Nyt te tiedätte, mitkä jengit tulee menee seuraavalle rundille. Ja vielä kuin monessa matsissa, olkaa hyvä people. Ja katsotaan, kuinka monta näistä mä saan oikein. Mä aika itse varma, että näistä meni suurin osa oikein. Jopa niin kuin, että kuinka monta matsia ne pelaa. Se nähdään pian, tänä alkaa playoff. Whoop. Ei voi olla parempaa päivää kuin tänään. Nyt vähän ottaa arskaa, sit backii tänne, kattoo vähän korista ja katsotaan, saatais huomenna vähän reaktiovideo tehtyä teille. Voisi olla hyvä jostain noista peleistä. Katsotaan vielä, mikä se olisi. Kiitti paljon tässä vaiheessa, että katsoit tämän videon. Muista ihmeessä tykkää tästä videosta ja käy kommentoimassa, mitkä jengit sun mielestä siirtyy seuraavalle rundille ja kuin monessa pelissä. Katsotaan, kuin moni on mukaan samaa mieltä ja katsotaan vähän niitä eroaviikin mielipiteitä. Käy myös hei tsekkaa toi mun kanava, siellä on hyvää matsi-highlightia, näitä analyysivideoita, all types of things. Tilaa se kanava, niin pysyt aina messissä, että mitä koriksessa tapahtuu. Meitsi on Janik, tää on kaikki koripallosta. Kiitti paljon, että katsoitte, guys. Tsekataan taas ensi videossa. Moro!